Juuri suomalainen derby lauantaina 1.9. kello 14. Lähtökarsinathan ovat ensi keskiviikkona. Tämä lähtö on ryhmä lämminverisille 1609 metriä käsiohjelman mukainen. Lopotto tota 69 verets femte avdeling, tota first radio, dagens tuo första, church program mailit. Lähtöauto liikkeelle starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään tasainen kiihdytysvauhdilla liikkeelle 3 Sunny Sky ja se hakee kärkipaikan, kun mennään ensimmäiseen kaarteen. Sen 6 Blue Chocolate on avannut myös hyvin ja Blue Chocolate havittelemaan paikkaa johtavan takana, kun ollaan ensimmäisessä kaarteessa ja pääsee sinne. 1 Controvento on 3 sisällä, toisaalta laukkaa 5 Big Lovely, sisällä laukkaa 2 Canyon Boko takajoukoissa. Karrutaan etusuoraan 8 Cheesy Fast Mac on kiertänyt johtavan rinnalle ja lähtee saman tien vaatimaan vauhtia. Kärki 2 tulee kovaa ja avauspuolikas mennään aikaan 09,5 ja 8 Cheesy Fastback havittelee kärkipaikkaa 3 Sunny Sky puolustaa sen, sitten 10 metriä rakoa 6 Blue Chocolate, se tulee nyt 3 sisällä. Hylätty 2 Canyon Boko, pitkä laukka, hylätty 5 Big Lovely, pitkä laukka, hylätty 2, hylätty 5. 8 Cheesy Fastback siis johtavan kantaan, 6 Blue Chocolate, 3 sisällä, 4 sisällä, 1 Controvento, 5 sisällä, 7 Volume Ace, joka kääntää toiselle radalle, saa eteensä numeron 1 Controvento, 4 sisällä, 9 Menino Bonito, takasuoraan mennään ja 1000 metrin väliajaksi saadaan Sunny Skylle 12.0. 3. kirii vahvasti 10 Kaspian sisuvana vedessään 11 Bean Dream ja tämän kantaan 12 Midnight Sun Selku, viimeiset 500 metriä käynnistyy, 3 Sunny Sky jatkaa kärkipaikalla, 1 Controvento on puolittaisen rinnalla, 8 Cheesy Fastback seuraa johtavaa, 10 Kaspian sisu on kärjen rinnalla kolmannella, sitä seuraa 11 Bean Dream, 7 Volume Ace laukkaa toisesta ulkoa ja runsaat 200 metriä matkaa maaliin. Kärjessä jatkaa 3 Sunny Sky, se oli tuossa kovassa avauksessa mukana, sitä haastanut 8 Cheesy Fastback on takana, 1 Controvento toista ja ulkoa tulee vahvasti 11 Bean Dream, olisi suuryllättäjä Toto 6-5 peliin, 3 Sunny Sky johtaa ja pitää ykköseksi Bean Dream, kakkosena Cheesy Fastback, kolmas, ykkönen on 3 Sunny Sky. Viimeiset 500 metriä, 13.5, siis Vemhundrameter Tretton Femme. Lähdön 9 esittelyyn 5 minuuttia, Vemhundrameter Tretton Lopnie. Lähdön 8 voittajaksi vahvistetaan numero 3 Sunny Sky, 13.0 voittoaika. Joo, näin kävi. Sunny Sky vahvistettiin voittajaksi 13.0 tuloksella. 2 oikein tosi vahvaa esitystä keulapaikoilta ja voitoilla ne on palkittu. Tämä on sulle ennestään tuttu hevonen. Mitä tälle oikein tapahtunut? No ei, tällä ei näe, vaan jotkut hevoset kehittyy sitten tarttien myötä. Että tämä on jotenkin ollut ihan vahvan hevosen tuntunen koko ajan, mutta kauhean osaamaton oli sille alkuun. Ja niin kuin nyt tässä on viime aikoina, niin vauhtia on tullut ihan älyttömästi lisää.
Mutta tosiaan tarvii sitä sitkeyttäkin, koska aika haipakka oli toi avauspuolikas. No se on kaiken perusta kumminkin, että hevoset on vahvoja, että ei se pelkällä vauhdilla, niin ei kauhean pitkälle pötkitä. Että avaus oli reipas ja sitten tuli saman tien painetta uudestaan ja no sitten olikin sen jälkeen jo loppumatka tavallaan annettava mennä, että koitetaan saavutettua etua pitää ja se piti nippa nappa, mutta riittävästi tänään. Lämpimät onnittelut. Kiitin. Esittelyyn 3 minuuttia. Defilering om 3 minuter. Lähdön 8. Suuri suomalainen derby lauantain 1. syyskuuta lähdön voittoon pitää numero 3 Sunny Sky. Metsäyhtymä Arsi Skyttä ja Tarja Taipale ovat Sunny Skyn kasvattajat ja omistajat. Arsi Skyttä valmentaa ja Mika Fors ohjasti voiton. Eli Taipale on Sunny Skyn hoitaja. 13.0 oli voittoaika. Ja tämä oli Forsin Mikalle illan toinen voitto Vermosta. Ja kauden 16 Toto 65 voitto. Mika Fors nousee tällä voitolla ohjastaja liigan jaetulle 3. tilalle. Ja voittaja onnittelemassa Patrick, Erik ja Quinn Cassidy sekä Christopher ja Trisha Distifeno. Esittelyyn on aikaa 1 minuutti. Defileringom 1 minuutti.